No niin, hyvät ystävät, tämän iltapäivän opetuksen aihe on todellakin ihmeet ja merkit. Ja sen aluksi nousemme kuuntelemaan Raamatun tekstiä Matteuksen evankeliumin luvusta 16, sen jakeet 1-12. Jeesuksen luo tuli variseuksia ja saddukeuksia, jotka halusivat panna hänet koetukselle. He pyysivät häntä näyttämään merkin taivaasta. Mutta Jeesus vastasi heille, illalla te sanotte, tulee kaunis ilma, kun taivas ruskottaa, ja aamulla tänään tulee ruma ilma, sillä taivas on synkän ruskottava. Taivasta te kyllä osaatte lukea, mutta ette aikojen merkkejä. Tämä paha ja uskoton sukupolvi vaatii merkkiä, mutta ainoa merkki, joka sille annetaan, on Joonan merkki. Hän jätti heidät siihen ja lähti pois. He saapuivat vastarannalle, mutta opetuslapset olivat unohtaneet varata leipää mukaansa. Silloin Jeesus sanoi heille, pitäkää varanne, varokaa fariseusten ja saddukeusten hapatetta. Mutta he vain puhelivat keskenään, meiltä unohtui leipä. Jeesus huomasi sen ja sanoi heille, te vähäuskoiset, te puhutte vain siitä, että teillä ei ole leipää, ettekö te vieläkään ymmärrä? Ettekö muista niitä 5 leipää, joista riitti 5 000? Ja kuinka monta korillista te vielä keräsitte? Entä ne 7 leipää, joista riitti 4 000? Ja kuinka monta korillista te keräsitte? Kuinka te ette ymmärrä, että minä puhunut teille leivistä? Varokaa fariseusten ja saddukeusten hapatetta. Silloin he ymmärsivät, ettei hän käskenyt varoa leipätaikinen hapatetta, vaan fariseusten ja saddukeusten hapatusta. Olkaa hyvät. Ensin meidän kannattaa ehkä katsoa kertomuksen henkilöitä. Ketä me tapaamme tämän päivän tekstissä? Josefuksen tunnetun juutalaisen historioitsijan, joka on ihan 7 vuotta sitten kirjoittanut myöskin suomeksi vähän leikkipuhetta, eli hänen monista tärkeistä teoksistansa yksi on käännetty nyt lopulta myöskin suomeksi. Hän eli vähän Jeesuksen ajan jälkeen. Hänen mukaansa juutalaisten keskuudessa oli 3 koulukuntaa, jotka toki löydämme myöskin Raamatusta, tai oikeastaan nämä kaikki 4. Hän käytti mielellään näistä jopa termiä filosofia, mutta me voimme puhua ryhmistä. Näitä ryhmiä olivat fariseukset ja saddukeukset, jotka tänään näemme tässä tekstissä, ja 3. erityisen hurskaina pidetyt essealaiset, ja 4. ryhmä oli, ne olivat selootteja, eli kapinallisia. Fariseusten puolueelle tai ryhmälle oli tärkeää lainkuuliaisuus ja uskonnollisten velvollisuuksien noudattaminen. Siihen palaamme tuossa lopussa, kun puhumme tästä hapatuksesta. Se kehittyi aikanaan makkapilaisten vapaustaistelusta. He tukivat sitä, tai tämmöinen ryhmä kuin hasidit, eli hurskaat, tukivat sitä. Ja taustalla oli se, että Israelin kansa oli itsenäistynyt siellä noin 160 vuotta ennen Jeesuksen syntymää, sitten kun tämä itsenäisyysliike oli muuttunut hyvin poliittiseksi ja ulkonaiseksi luonteeltaan, niin nämä fariseukset halusivat puolustaa nimenomaan uskonnon harjoitusta. Heillä oli siis hyvin monessa suhteessa kunniakas ja hieno menneisyys ja kertomus. Farisealainen siveysoppi tai moraalioppi oletti, ja heidän uskontonsa oletti, että ihmisellä oli syntymästään saakka hyvä ja huono vietti, vapaa tahto voi voittaa pahan viettelyksen ja ihminen voi elää lain mukaan. He ajattelivat, että väärin toimiminen oli ihmisten omassa vallassa, mutta jokaisen tekoihin vaikutti myös kohtalo. Näin ymmärrämme hyvin, miten apostoli Paavali, joka oli itse taustaltansa fariseus, saattoi sanoa, olen ollut lain vanhurskauteen nähden kelvollinen. Mutta hän oli sitten kohdannut syvemmän totuuden itsestään ja pelastuksesta. Saddukeukset, jotka myöskin kohtaamme monessa kohdassa Raamatun lehdillä, edustivat taas vähän vapaamielisempää juutalaisuutta. He halusivat edistää yhteydenpitoa silloiseen tärkeään kreikkalais-roomalaiseen sivistysmaailmaan. Kreikan kieli oli heille tärkeä. He vastustivat eristäytymistä ja yksipuolisuutta. Yhdessä mielessä he olivat raamatullisempia kuin fariseukset. He eivät uskoneet niin sanottuun suulliseen tooraan. Tämän suullisen tooranhan me löydämme monta kertaa Uudesta testamentissa, jossa
apostolit ja Jeesus vastustavat isien perinnäissääntöä. Nimenomaan näillä fariseuksilla oli ajatus tällaisesta suullisesta toorasta, joka sitten kahlitsi heidän ajatteluansa tavattoman paljon. Lisäksi olivat siis nämä essealaiset, jotka monet teistä, jotka olette Israelissa käyneet, olette sieltä Qumranin alueelta, löydätte heidän heimokuntalaistensa näitä paikkoja, vaikkei siellä kukaan enää tietenkään elä, ja sitten olivat nämä kiivailijat, selootit. Eli tässä onkin taululla jo kuva kirjasta, joitakin keskeisiä ajatuksia, jotka tänään tässä esitän, näkyy myöskin tästä Juhlien juhlat-kirjasta, jota tuolla kahviossa on sitten saatavan. Pistätkö eteenpäin? Nyt en ihan muistakaan mitä. No niin, se on ihan hyvä kohta. Päivän tekstissä siis Jeesukselta pyydetään merkkiä. Fariseukset ja saddukeukset olivat hyvin monerdeja ihmisiä merkin pyytämisen suhteen. He olivat aivan niin kuin meidän aikamme ihmiset. Anna Jeesus meille jotakin konkreettista, joka tuntuu nyt luissa ja ytimissä, niin että voimme uskoa, sinä olet nyt se oikea johtaja meille. Tämä on oikeastaan aika yllättävää, kun kuitenkin voimme ymmärtää, että heillä, fariseuksilla ja saddukeuksilla, oli tässä sanassa, se ei ollut toki tässä muodossa heille painettuna, mutta niissä toorarullissa, joita he jatkuvasti lukivat, heillä oli siellä jo kerrottuna ne ihmeet ja ne merkit, jotka kertoivat siitä ja seuraavina vuosina, jotka Jeesus tässä vielä vaikutti, mitä hänen elämässään tapahtui. Ne olivat ne merkit, jotka Jeesuksesta oli tarkoitettu annettavaksi. Ja ihan lyhyesti otan pari ajatusta tuosta yhdestä merkistä, jonka Jumala oli antanut Messiaan tulosta. Kolmannen Mooseksen kirja luvusta 23, jossa on sieltä seuraavan kalvo. Kun ajattelemme Jeesuksen elämää, sen mikä Uusi testamentti meille kertoo, siinä ei ole mitään sellaista, jota profeetat ja kirjoitukset ja psalmit eivät olisi ennustaneet. Haluan teille muutaman pienen siivun sieltä teille tänään tuoda ajatuksia, jotka Raamatun ääressä itse olen löytänyt tärkeäksi. Eli kun fariseukset ja saddukeukset pyysivät merkkiä Jeesukselta, niin hän olisi voinut myöskin sanoa heille, hän on se merkki, minä olen se merkki. Näin Jeesus olisi voinut näille sanoa. Mutta hän antaa heille vähän provokatorisen vastauksen, vain sen yhden merkin, jota myöskin kohta katso. Koko vanha testamentti, eli silloinen juutalaisten Israelin kansan raamattu, pyhä raamattu, oli täynnä merkkejä ja ennuskuvia Jeesuksesta. Eräs rykelmä niitä ovat nämä raamatun juhlat, joista osa on meille kovin tuttuja, osa sitten vähemmänkin tuttuja. Jos luemme tuota kolmannen Mooseksen kirjan lukua 23, niin siellä ne ovat hyvin tiivistetysti esitetty. 7 hyvin tärkeä juhla. Pääsiäinen, happamattoman leivän juhla, ehkä sanontana vähän oudompi meille. Ensihedelmien juhla, näistä kahta tänään hieman käsittelen teidän kanssanne. Sitten olivat myöskin viikkojuhla, eli sitten meidän helluntaimme, pasunansoiton juhla, suuri sovintopäivä ja lehtimajan juhla. Lisäksi siellä oli 7 juhlasapattia, jolla oli myöskin oma viestinsä. Nämä kaikki vanhan testamentin juhlat olivat merkkejä Jeesuksesta ja kertoivat jotakin Jeesuksesta. Tänään katsomme nimenomaan pääsiäisen sanomaa ja ensihedelmien juhlaa. Mutta sitä ennen menemme hieman tähän herra Joonaan, hyvin mielenkiintoiseen henkilöön, jossa on sieltä juuri tämä kalvo. Kiitos. Profeetta Joonan merkin kohdalla Jeesus sanoo hyvin mielenkiintoiset sanat. Hän sanoo hyvin mielenkiintoiset sanat. Matteus 12:40 muun muassa. Niin kuin profeetta Joona oli meripedon vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin on ihmisen poika oleva maan povessa 3 päivää ja 3 yötä. Nämä Jeesuksen sanat ovat Raamatun tutkijoiden ja Raamatun lukijoiden kohdalla
herättäneet jonkun verran kysymyksiä. Miksi Jeesus sanoo tällä tavalla ja miten nämä sanat pitää suhteuttaa muihin Jeesuksen sanoihin? Suurin merkki, jonka Jeesus itsestään ja itsensä kautta ihmisille antoi, oli se, että hän oli kuollut, mutta hän nousi ylös kuolleista. Itse asiassa tässä hän vastaa fariseuksille ja saddukeuksille tavalla, joka pitäisi sulkea heidän suunsa, mutta joka niin pahoin pelkään on itse asiassa sokaissut heidän silmänsä, kun he eivät ole ollenkaan päässeet tolkkuun siitä, mitä Jeesus tässä sanoo ja tarkoittaa. Meidän kannattaa muistaa, että saddukeukset eivät uskoneet ylösnousemukseen. Heillä oli tämänkaltainen vamma sielussansa. Fariseukset kyllä uskoivat ylösnousemukseen, mutta heillä oli sitten oma oppinsa ihmisen pelastumisesta. Mutta tämä 3 päivää ja 3 yötä. Jeesus ja evankeliumin kirjoittajat itse asiassa useammalla eri tavalla kuvaavat Jeesuksen kuolemaa ja ylösnousemusta, mitä tähän aikahistoriaan tulee. Matteus, Markus ja Luukas evankeliumin mukaan Jeesus rakentaisi temppelin uudestaan 3 päivässä. Ja tätä hän vertasi itseensä. Tässä oli taustalla tilanne, jossa juutalaiset totesivat, tätä temppeliä on rakennettu 46 vuotta. Sinäkö sanot, että sinä pystytät sen uudestaan 3 päivässä? Johanneksen evankeliumin 2. luvussa tämä kerrotaan. Tämäkin on mielenkiintoinen merkki Jeesuksesta. Tämähän lausuttiin juutalaisten toimesta Jeesukselle hänen palvelustyönsä alkuvaiheessa, siis Johanneksen evankeliumin 2. luvussa, kun hän oli juutalaisten pääsiäisenä temppelissä käymässä. Taustalla on itse asiassa meille hyvin vaikea profeetta Danielin sana, joka lyhyesti siteerattuna Danielin kirjan 7. luvussa sanoo siitä, että 7 vuosiviikon kuluttua tuhotaan voideltu, näin hyvin yksinkertaistetusti käännettynä. 7 vuosiviikkoahan tarkoittaa siis 49 vuotta. Tuo aika, nyt kun jälkeenpäin ymmärrämme, se, mitä Daniel tarkoitti, voidaan todellakin laskea siitä hetkestä, kun kuuluisa rakentaja kuningas Herodes määräsi temppelin uudestaan rakennettavaksi komeaan muotoon. Siinä, kun Jeesus aloitti toimintansa, sitä oli tehty 46 vuotta. Näin juutalaiset itse todistivat. Se alkoi siis noin vuonna 18 tai 19 ennen ajanlaskumme alkua. Tuohon mennessä sitä oli siis tehty 46 vuotta. Kun Jeesus kuoli ristillä, oli kulunut noin 49 vuotta. Tässäkin eräs merkki, jonka Jeesus itse antoi meille. 3. päivänä ilmaisua käytetään useissa kohdissa, myöskin korinttolaiskirjeessä, niin kuin tässä on mainittu, sekä evankeliumeissa. 3 päivän kuluttua on useammassa kohdassa mukana. Ja Luukas 24, joka kertoo näistä Emmauksen tiekulkijoista, siellä käytetään ilmaisua 3. päivä. Kaiken kaikkiaan siis. Joona itse totesi itsestään, Herra pani suuren kalan nielaisemaan Joonan. Joona oli kalan vatsassa 3 päivää ja 3 yötä. Ennen kuin katsomme hieman lisää tätä merkillistä mainintaa, niin kannattaa myöskin katsoa tätä Herraa nimeltä Joona. Hänhän on nimeltänsä kyyhky. Joona tarkoittaa siis kyyhkyä, hyvin raamatullinen lintu. Hänen elämänsä sijoittui kalenterissa noin vuosiin 800-750 ennen Kristusta. Siellä kuningas Jerobeam 2. yhteydessä todennäköisesti puhutaan juuri tästä Joonasta. Joonan perheestä mainitaan, että hän oli Amittain poika ja he olivat kotoisin Katheferin kaupungista. Joona oli yksi, tai nimenomaan varhaisin niin sanotuista pienistä profeetoista. Hän varoitti Niineveä suurta, nyt tietysti jo entistä, Assyrian pääkaupunkia. Sen suuruuden aika tuli tämän Joonan saarnan jälkeen itse asiassa, mutta kun myöhemmin parannus, jonka Joonan saarna sai aikaan, hävisi, niin kaupunki hävitettiin noin vuonna 612 ennen Kristusta.
Tätäkin tapahtumaa monet Raamatun kriitikot ovat epäilleet, mutta nyttemmin on löytynyt sekä Niiniven kaupungin nämä rauniot ja kukkulat, että sieltä jopa profeetta Joonan niminen kylä siltä alueelta. Jeesus siis viittasi itseensä Joonan kalan vatsassa tai kalan sisällä tai suuren merieläimen vatsassa viettämään aikaan. Se on aika rankka vertaus. Se oli myöskin erittäin rankka vertaus juutalaisia ajatellen. Te ette saa muuta merkkiä kuin tämän merkki. Olisiko tässä kuitenkin joku evankeliumi meille? Kyllä, tässä hyvät ystävät, tässäkin on jo evankeliumi. Niiniveläiset kääntyivät, kun he kuulivat, mitä Joona saarnasi. Niiniveläiset kääntyivät, kun he kuulivat, mitä Joona saarnasi. Jo ensimmäisen päivän matkalla, kaupunki oli niin iso, että sitä piti kiertää 3 päivää. Ensimmäisen päivän matkalla kansa kuulutti paaston. Mekin voimme tehdä parannuksen ja saamme kääntyä Jeesuksen puoleen, kun hän, tämä Joonan merkin todellinen toteuttaja, Joonan merkin todellinen sisältö, puhuu meille. Mikä valtava evankeliumi. On myöskin hieman hupaisaa, että juutalaiset moittivat sitä, että Galileasta ei voisi nousta profeettaa. Tutkijat ovat vahvasti sitä mieltä, että Joona oli juuri kotoisin Galileasta. Galileasta siis nousi sittenkin hyvin tärkeitä profeettoja. Kun katsomme tuota Joonan kirjan sanomaa siinä alkuperäisessä muodossansa sieltä Joonan kirjasta, niin monet ovat tulleet siihen tulokseen ajatukseen, että Joona ei ainoastaan vajonnut sinne merten syvyyksiin, vaan hän ihan oikeasti kuoli. Että hän ihan oikeasti kuoli. Sheol-sanaa käytetään siellä. Vähintäänkin tässä on kysymys kuoleman paikasta. Jos tuo suuri meren elävä ei olisi häntä sieltä kaapannut, hän olisi kuollut. Oliko hän jo kuollut, emme sitä voi. Eikä meidän sitä tarvitse tarkkaan tietää. Ja tässä Jeesus siis opettaa meitä, ja apostolit opettavat meitä. Tehkää parannus, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Tämä Joonan merkki kertoo meille, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Miksi sitten näin ja miten näin? Jos saan tuon pääsiäisestä kertovan, sitten näin juuri. Mikä tässä Joonan merkissä on se kaikkein suuremmoisin asia? Se kaikkein suuremmoisin asia on, että se kääntää meidän ajatuksemme aivan kokonaan Jeesukseen ja siihen, mitä hän on tehnyt. Ja kaikkeen siihen, millä vanha testamentti, siis silloinen juutalaisten pyhä kirja, opettaa Jeesuksesta ja pelastuksesta. Meidän kannattaa näiden Uuden testamentin tapahtumien kohdalla, kaikkien Uuden testamentin tapahtumien kohdalla aina käydä miettimään, miten tämä on kuvattu vanhassa testamentissa. Se, mikä Uudessa testamentissa tapahtuu, miten tämä on kuvattu vanhassa testamentissa. Mikä tässä toteutuu sellainen, jonka vanha testamentti on jo luvannut? Mikä tässä toteutuu sellainen, jonka vanha testamentti on jo kuvannut? Ja niistä eräs kaikkein syvimmistä on pääsiäinen. Sillä pääsiäinen on todellakin se suuremmoinen Joonan merkki, joka meillä on annettu. Olen tuohon kerännyt muutamat näistä kohdista, joissa pääsiäisen sanoma on jo vanhassa testamentissa. Niistä ensimmäinen on Aabel. Näistä ensimmäinen on Aabel. Ajatelkaa Aabelia. Hän on jo meille merkki. Jo hän on meille Jumalan merkki pelastuksesta. Miksi? Siksi, että Jeesus sanoo hänestä, hän oli vanhurskas. Siksi, että hebrealaiskirja sanoo hänestä myönteisesti. Ja miksi sanoo hänestä myönteisesti? Siksi, että hän uhrasi laumansa esikoisista karitsoita. Niin kuin uusi käännös sen hyvin selkeästi meille tuo. Jo hän uskoi siihen, että tarvitaan veri, uhri, pelastus, karits. Tai kun me luemme Abrahamia ensimmäisen Mooseksen kirjan lukuja,
21, 22 ja monia muitakin lukuja siellä. Kun me luemme Abrahamista, uskon isästä, miten me kirkkaasti näemme siellä jo Jeesuksen, joka on siellä puettu sen oinaan muotoon, jonka Abraham sai uhrata poikansa sijasta. Sen täysikasvuisen lampaan oinaan, koiraspuolisen oinaan muoto. Tai miten me näemme karitsan juutalaisten pääsiäisessä, ensimmäisessä pääsiäisessä Egyptin orjuudessa, jossa verta siveltiin ovenpieliin ja esikoislapset, esikoispojat säilyivät hengissä, kun tuhon enkeli kulki kauttamaan. Ajatelkaa, miten siellä pelättiin, mutta kun verta oli pihtipielissä, tuhon enkeli kulki ohi. Tai ajatellaan temppeliä, jossa noin 1000 vuoden ajan uhrattiin karitsoita, ennen kuin tuli hän, Jumalan karitsa, joka oli ottava pois maailman synnin. Tai ajatelkaa vaikka sitä, miten enkelit toivat ensimmäisen viestin syntyvästä vapahtajasta juuri paimenille. Juuri paimenille. Miksi heille? Ei vain sen takia, että he olivat yötyöläisiä, vaan sen takia, että he olivat 1000 vuotta ja kauemminkin kasvattaneet näitä karitsoita, jotta niitä vietäisiin temppeliin. Ja nyt heidän työnsä alkoi olla valmis. Heille annettiin tällainen pieni ennakko, että nyt alkaisi olla työsuhteen vaihtamisen aika. Tämä teidän tehtävänne on ollut hieno, mutta nyt on tullut hän. Kesti 30 vuotta, kun Jumalan karitsa salli itsensä uhrattavan. Vähän yli 30 vuotta. Tai ajattelemme ilmestyskirjan karitsaa, joka siellä yli 30 kertaa myöskin mainitaan. Miten valtavia Jumalan merkkejä hänen rakkaudestansa. Miten valtavia merkkejä hänen rakkaudestansa. Jossa on seuraava. Ota vielä seuraava, joo. Sen verran pitää aina tehdä kirjamainosta, että mainitsen vaan lyhyesti, että tätä kysymystä, joka tuossa nyt on taululla, käsittelen tuossa kirjassani vähän enemmän, en käy siihen tässä pidemmin, mutta jollekulle Raamatun tarkkaavaiselle lukijalle on saattanut tässä kohtaa tulla ongelma. Ja eräs Kristiina Lehti myöskin, ainakin toissa pääsiäisen alla siitä myöskin, kirjoitti eräästä näkökulmasta. Kun me katsomme tarkkaan evankeliumin viestiä Matteus, Markus ja Luukas ja sitten erikseen Johannesta, niin näyttäisi siltä, että minä päivänä nämä pääsiäisen suuret tapahtumat Jeesuksen elämässä oikeasti tapahtui. Ja jotkut ovat tulleet siihen tulokseen, että siellä olisi jonkinlainen ristiriita. Matteus, Markus ja Luukashan kertovat siitä, että Jeesus lähetti opetuslapset valmistamaan pääsiäisateriaa päivänä, jona pääsiäislammas oli teurastettava, ja tämähän viittaisi itse asiassa vasta siihen seuraavaan päivään, josta apostoli Johannes hyvin selkeästi kertoi. Jeesushan siis uhrattiin, Jeesus kuoli ristillä sinä juutalaisten pääsiäisenä Niisankuun 14. päivänä, jona näitä karitsoita oli temppelissä jo 1000 vuoden ajan uhrattu. Jeesus siis itse toteutti tämän. En mene syvemmin tähän, mutta vain viittaan siihen, että tässä itse asiassa Jeesus ja opetuslapset todennäköisesti käyttivät näiden essealaisten tilaa, vuokrasivat sitä tai lainasivat sitä. Siellähän sanotaan opetuslapsille ohjeeksi, menkää sellaisen henkilön miehen perässä, joka kantaa vesiastia. Ja tämä on kyllä kaikkien tutkijoiden mukaan hyvin yksiselitteisesti tarkoittaa essealaisia. Essealaiset olivat tämmöinen hyvin tiukka lahkokunta ja hyvin aatteellinenkin. Sillä voi vakuuttaa meille kaikille, jotka olemme käyneet Lähi-idässä tai vaikka sinne huomenna lähtisimme, että veden kantaminen ja muut tällaiset jalot tehtävät on Lähi-idässä kyllä säilytetty naisten tehtäviksi, että miehet eivät vettä kanna. Näin se miehinen sukupolvi jotenkin ylemmyyttänsä haluaa osoittaa. Mutta se, että siellä kerrotaan tällaista merkkiä heille, he menivät sinne essealaisten tilaan ja siinäkin on oma kertomuksensa. Voimme siis todeta, että Raamattu ei todellakaan ole tässä suhteessa ristiriitainen, vaan hyvin tarkasti kertoo siitä, miten Jeesuksen elämässä
nämä suuret ihmeet ja merkit toteutuivat. Jeesus itse oli siis se ajan merkki, jota fariseusten ja saddukeusten olisi pitänyt seurata. Hänen elämässään toteutui kaikki se, mitä vanha testamentti oli luvannut. Hänen elämästään vanha testamentti kertoo erikoisesti ja erikseen ja toistuvasti. Se monella tavalla kuvasi sitä, minkälainen uhrin piti olla. Se kertoi, miten niitä uhria piti uhrata. Se kertoi sitä, miten juutalaisten piti viettää juhliansa. Ja monella muulla tavalla vanha testamentti kertoi esikuvin Jeesuksesta, pelastuksesta, pelastuksen merkistä. Ja nyt tässä tekstissä siis kysytään, minkä merkin sinä Jeesus nyt tekisit meille, että me uskoisimme. Jeesus ei lähtenyt merkkien kanssa kilpailemaan, tavoittelemaan lyhytaikaista suosiota, vaan hän halusi ohjata ja haluaa meitä tänään ohjata sanan äärelle löytämään sen tiedon ja sen merkin itsestään, jonka hän meille haluaa antaa. Ehkä voidaan mennä seuraavaan siellä vielä näin. Ja ennen pientä keskusteluhetkeä haluan jakaa teidän kanssanne kohdan, joka näistä merkeistä ja näistä juhlista, jotka jo etukäteen siellä Mooseksella 1200 vuotta ennen Jeesuksen syntymää minua hyvin syvästi liikuttavat. Se teksti on talletettuna meille täällä Johanneksen evankeliumin luvussa 20, joka kertoo hyvin keskitetysti Maria Magdalenasta. Maria Magdalenasta. Me muistamme kaikki, minkälainen ihminen oli Maria Magdalena. Hän oli elänyt huonoa elämää. Millä tavalla hän oli siihen joutunut, emme tiedä. Mutta kuitenkin Jeesus oli ajanut hänestä ulos monta riivaajaa. Sen jälkeen hän oli hyvin uskollisesti seurannut Jeesusta, Jeesusten opetuslasten ja muiden naisten kanssa seurannut Jeesusta. Hän oli läsnä, kun Jeesus kuoli. Hän oli paikalla, kun Jeesus haudattiin. Katsokaa vaan, miten kauniisti Raamattu kertoo siitä. He, naiset olivat siellä vastapäätä hautaa, kun Jeesus haudattiin. Ja sitten on joitakin, jotka sanovat, että no, Jeesus ei ollut siellä haudassa, kun ne opetuslapset menivät väärälle haudalle. Aika hyvin keksitty tarina. Ihmisistä, jotka 3 vuotta olivat seuranneet Jeesusta, jotka olivat aivan liki, näkivät kaiken, mikä tapahtui. Tiesivät tarkkaan, mihin hautaan Jeesus pantiin. Sitten joku on keksinyt tällaisen selityksen. Mutta viikon ensimmäisenä päivänä Maria Magdalena meni varhain, kun vielä oli pimeä, haudalla ja näki kiven otetuksi pois haudan suulta. Tämä pääsiäisviikko on hyvin mielenkiintoinen viikko. Koska siinä toteutuu monta Raamatun ennustusta. Raamatun ennustusten kaikki keskeisimmät asiat. Siinä toteutuu tuo pääsiäispäivä tai oikeastaan se iltapäivä ja ilta, jolloin Jeesus antaa henkensä meidän puolestamme. Siihen liittyy tuo happamattoman leivän juhlaviikko, josta nämä juhlakalenteri myöskin kertoo. Ja siihen kuuluu tämä ensihedelmien juhla. Se on juhla, jota me ihan äkkiä emme huomaakaan, että se, mitä vanhassa testamentissa kerrotaan, toteutuu meille uudessa testamentissa. Emme aivan täydellä varmuudella tiedä, mistä sapatista kussakin tilanteessa puhutaan, mutta voimme arvioida sitä. Kun Uusi testamentti sanoo, että Jeesus piti pian haudata ennen kuin sapatti alkoi, niin sillä sapatilla, jota ennen tämä ellenkello noin 18 hautaaminen piti tapahtua, sillä tarkoitettiin pääsiäisen jälkeistä happamattoman leivän juhlan ensimmäistä päivää, joka oli siis levonpäivä eli sapatti. Se saattoi olla sama sapatti kuin normaali viikkosapatti, tai sitten se oli eri. Riippuu, ovatko nämä tapahtuneet vuonna 30 jälkeen ajalaskumme alun vai vuonna 33, mutta en mene näihin yksityiskohtiin. Mutta joka tapauksessa se, mitä Johanneksen evankeliumi keskitetysti Maria Magdalenasta kertoo sen sapatin jälkeisestä päivästä, joka oli tämä viikkosapatti, eli lauantai meidän kielellämme.
Maria Magdalena ja muut naiset ja opetuslapset olivat olleet tuskissaan, he olivat nähneet, mitä olivat tapahtuneet. Naiset olivat hakeneet vähän voiteitakin tai ehkä niitä jopa valmistaneet. Ja miettikääpä, mikä tuska Marian sydämessä oli, kun hän tiesi, Jeesus on haudassa. Meidän opettajamme on haudassa. Hän on siellä. Ja varhain, mitenköhän varhain se lieneekään ollut, kun vielä oli pimeä, hän meni haudalle, näki, että kivi oli otettu pois. Sieltä hän juoksi Simon Pietarin luokse ja Simon ja Johannes juoksivat sinne. Ja Johannes oli vähän nopeampi, kun hän kuului vielä kilpailusarjaan ja Pietari kuului ilmeisesti ikämiessarjaan. Pietarilta matka taittui vähän hitaammin, he katsoivat sinne hautaan, ymmärsivät, uskoivat jotakin, vaikka eivät vielä tokikaan kaikki. Mutta Johannes fokusoi meidän ajatuksemme tässä siis Mariaan. Maria seisoi haudan edessä ulkopuolella ja itki. Kun hän näin itki, kurkisti hän hautaan ja näki kaksi enkeliä valkeissa vaatteissa istuvan toisen pääpuolessa ja toisen jalkapuolessa, siinä missä Jeesuksen ruumis oli maannut. Nämä sanoivat hänelle, vaimo, mitä itket? Hän sanoi heille, ovat ottaneet pois minun herrani, enkä tiedä mihin ovat hänet panneet. Tämä sanottuaan hän kääntyi taaksepäin ja näki Jeesuksen siinä seisovan, eikä tiennyt, että se oli Jeesus. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, mitä itket, ketä etsit? Tämä luuli häntä puutarhuriksi ja sanoi hänelle, Herra, jos sinä olet kantanut hänet pois, sano minulle, mihin olet hänet pannut, niin minä otan hänet. Ja sitten tapahtuu tämä maailmanhistorian muutos. Meidän on niin helppo lukea tätä Uutta testamenttia, kun me tiedämme tarinan lopun. Meidän on helppo lukea Uutta testamenttia, kun me tiedämme, mitä siellä seuraa ja miten kertomus päättyy. Mutta miettikää opetuslapsia, miettikää naisia, miettikää miehiä. He eivät tienneet, miten kertomus jatkuu, koska heille kertomus oli loppunut. Heille kertomus oli loppunut. Mutta mitä tässä? Jeesus sanoi hänelle Maria. Ja jos katsomme kreikan kielistä tekstiä, sielläkin on säilytetty tämä alkuperäinen aramean kielinen lausumamuoto. Mariam, siis Mariam. Tämä kääntyi ja sanoi hänelle hebrean kielellä, rabbuni. Se on opettaja. Miettikää itsenne tuohon hetkeen. Kun kaikki on romahtanut, kun kaikki on päättynyt, kun story on loppu, eikä ole edes todistetta siitä, että tämä kaikki on loppunut, edes Jeesuksen ruumista, niin yhtäkkiä hän seisoo Marian edessä. Merkittävää on tässä, että tämä ei tapahtunut yllättäen tänä päivänä, juuri tuona päivänä, vaan kun me luemme Moosesta 1200 vuotta aikaisemmin, mitä hän sai Jumalalta, niin hän siellä määrää sapatin jälkeisenä päivänä, tuokaa ensimmäinen uhri sadosta Herralle. Siis Mooses kertoo etukäteen, kannattaa juhlia sitä päivää, sitä pääsiäisen jälkeisen sapatin jälkeistä päivää. Mooses määrää näin kansalle ja määräsi näin kansalle. Ja he jossakin määrin niin myös tekivät. Se kuului juutalaisen tapaan tehdä kaikki, mitä Jumala laissansa käski. Ennen aikojen alkua, ennen kuin Jumala loi meidät ihmiset tänne maailmaan, hän tiesi, että ei tässä kertomuksessa ihan hyvin käy kaikissa kohdissa. Jo ennen kuin hän oli luonut luomakuntaansa ja meitä, hän oli suunnitellut meille pelastuksen. Ja hän oli tehnyt sen hyvin yksityiskohtaisesti. Hän otti yhden kansan, jonka kautta hän puhui maailmalle ja jolle hän puhui. Mooses oli hänen suurin profeettansa. Annettiin nämä juhlat 1000 vuotta ennen kuin ne toteutuivat. Tässä me Uudessa testamentissa saamme niistä lukea. Pääsiäisestä, miten Jeesus uhrattiin, miten hän vapaaehtoisesti antoi itsensä meidän edestämme. Siellä kerrotaan ensihedelmien juhlasta. Meillä vähän yllättävä nimi, mutta ei se mitään. Minäkin löysin se vasta 2 vuotta sitten tuolta. Ensihedelmien juhla kertoo siitä, miten ensimmäiset saivat uskoa siihen, että
pelastus ja vapahdus on meille tullut. Ja ennen kuin katsomme tuota pientä keskusteluaihetta, hyppääpä siitä seuraavan yli. Ota vielä yksi eteenpäin. Kohtaan on teille tuon pienen keskustelutehtävä, kun tuossa teillä oli. Pankaapa merkille myöskin, kun luette Raamattua, luette Raamatun juhlista. Siellä on toinenkin juhla, jota Mooses käskee viettämään sapatin jälkeisenä päivänä. Ajatelkaa nyt Mooses. Mehän olemme tottuneet siihen, että Mooses on lakihurskauden julistaja ja käskee juutalaisille asioita ja heidän pitää näitä tehdä. Olemme ymmärtäneet Moosesta ihan pikkuisen väärin silloin, kun me näin ajattelemme. Jo Mooses kertoo Jumalan suurista pelastusteoista. Ja kaksi kertaa hän määrää Israelin kansaa viettämään juhlaa nimenomaan sapatin jälkeisenä päivänä. Ja toinen niistä on tämä, joka tuolla taululla näkyy. Shavuot, eli viikkojen juhla, viikkojuhla, menee kristittyjen kannalta helluntai, joka siis apostolien tekojen toisessa luvussa toteutui. Kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kokoontuneet yhteen. Ja pyhä henki vuodatetaan seurakuntaan. Pyhä henki vuodatetaan seurakuntaan. Pietari puhuu yhden puheen ja 3000 ihmistä kääntyy. Nykyisinhän se on yleensä niin, että 3000 puhetta ja yksi kääntyy. Pietari puhui yhden puheen, niin 3000 kääntyy. Pyhä henki annettiin seurakunnalle vaikuttamaan täällä meidän keskuudessamme. Niin kuin oli kirjoitettu. Ei satunnaisen aikataulun mukaan, vaan vähän vielä tarkemman aikataulun mukaan kuin Jyväskylän bussiliikenteellä tai Vantaan liikenteelläkin. Ihan vuosituhansien suunnitelman mukaan. Hyvät ystävät, keskusteluaihe, jos otat sen edellisen siitä, pieni keskustelun aihe on meille, voisi olla se, että mitä me ajattelemme näistä meidän kristillisistä juhlistamme. Voisimmeko me niillä jotenkin todistaa ihmisille Jumalan suurista teoista? Minulla nimittäin on vähän sellainen tuntuma, että täällä Jyväskylän seudulla ei ole kovin paljon paremmin kuin meillä Vantaalla. Olen joskus kuvitellut, että jos kävisi Vantaalla jossakin torilla helluntai-aattona kysymässä, että mikähän juhlapäivä huomenna on, niin aika harva tietäisi, että huomenna on helluntai-sunnuntai. Aika harva tietäisi. Ja mä en ole varma, onko tilanne paljon parempi täällä tänään. Joulunhan me kaikki tiedämme, kun silloin lapset saa lahjoja ja me lapsen mielisetkin saamme. Sen me kaikki tiedämme ja itsenäisyyspäiväkin menee juuri ja juuri tiedämme, mutta tunnistammeko me näitä kaikkein tärkeimpiä juhlia, kalenterin tapahtumia, jotka kertovat Jumalan suurista teoista, ei ainoastaan Israelin kansalle, vaan koko maailmalle. Ja löytyisikö sieltä joku semmoinen luonteva tapa, että me voisimme niille ystäville, jotka eivät ehkä evankeliumia vielä tunne, niin kun tämmöinen juhla meillä on, niin kertoa jotakin siitä, mitä ne juhlat meille merkitsevät. Tästä pientä keskustelua ja sitten ihan loppusana. No niin, hyvät ystävät, nyt olisi kiva kuulla pari kommenttia. Tuossa Reinon kanssa ratkaistiin jo kaikki kysymykset ja ongelmat, mutta tai melkein kaikki. Tai todettiin, että hirveästi ongelmia on, mutta joku näkökulma olisi ihan kiva. Kiva kota. Kakkospenkki. Heittäkääs joku ajatus, mikä syntyi. Yksi ajatus. Kakkos- tai kolmospenkki. Joo, ottakaa mikki. Onko sulla mikki? No ainakin se joutuu ihan rehellisesti tunnustamaan, että hirvittävän vähän tulee kyllä, niin kuin, jos miettii ei-uskovia ystäviä, kavereita tai ylipäätään ei-uskovia ihmisiä, niin hirveän vähän tulee kyllä kristillisiä juhlia käytetty keskustelun avauksena. Ja se olisi varmasti tosi hyvä juttu ja paikalla, että siitä olisi helppokin voisi kuvitella lähteä keskustelemaan hengellisistä asioista, mutta liian vähän se on jäänyt, se joutuu tunnustamaan. Tunnustavasti me mietittiin ylipäätänsä, että miten meidän kahden perheessä näkyy kristillisten juhlien se vietto, että miten me vietetään, että millä tavalla se hengellisyys näkyy niissä.
niistä tosiaan ja kuinka vähän yleisesti ottaen myös pohdittiin tilannetta. Joo, tuossa tosiaan Reinun kanssa haasteltiin ja todettiin se ajatus, että siis ikään kuin ulkonainen yhteiskunta hirveän vähän tukee enää tätä perinnettä. Ei televisiosta ruudusta sanota, että tänään on pääsiäis sunnuntai Jeesuksen ylösnousemuksen juhla. Koskapahan olette Maikkarin kymppiuutisista löytäneet tämmöisen maininnan, taikka tänään on hellun, taikka jotakin. Kyllä laskiaissunnuntaista saadaan ottaa, varmaan on kuvatekstiä tänään, joku oli mäkeä laskemassa ja joi kuumaa kaakkautta, että siitä varmaan kerrotaan. Mutta siis mikään tämmöinen, mikä koskettaa syvemmin, niin se ei niinku kuulu julkiseen puheenparteen. Ja silloin se vie myöskin jopa meitä kristityötä vähän niinku ulos niinku siitä kuviosta. Ja samoin tuossa todettiin, että esimerkiksi Turkin kokemus Reinolla oli se, että vanhat kirkot esimerkiksi Turkissa kyllä pitävät yllä näitä perinteitä. Ortodoksikirkkoja ja mitä siellä nyt onkaan, mutta sitten on myöskin paljon seurakuntia, jotka eivät niin kuin elä millään tavalla näiden kautta ja siinä kyllä jotakin sitten häviää. Et eihän meidän nyt tarvitse sitten olla ikään kuin väärällä tavalla perinteessä kiinni, mutta me saisimme näistä hyvin paljon, jos me haluttaisiin. Jos semmoisen saa sanoa vielä Heinin kanssa, tässä jaettiin sellaista asiaa, että kun todettiin, että kummassakin perheessä niin jouluna meillä ei ole joulupukki esillä mitenkään ja on lapsille opetettu pienestä pitää, että se on ihan satujuttuja, että pääsiäisenä ei myöskään puput hypi kummankaan kotona. Sitten joudutaan kohtaamaan vanhoja sellaista, että meidän kummankin sekä tarvasta perheestä meidän perheessä lapsille tosi monet aikuiset tulee sanomaan ja kyselemään, että no ootko sä ollut kiittinä, että kukki toisi joululla huomioon, että ootko sä nähnyt tonttuja ja kaikkea tämmöistä. Se on myös vanhempana, siis se ärsyttää ja se on myös haasteellinen tilanne, että mitä sanot siinä yhteydessä sille, joka tulee sanoa näin ja mitä sanot omille lapsille. Että se tulee myös tällä tavalla sitten vastaan tämä asia. Niin, siinä voisi olla semmoiselle aidolle, taitavalle todistukselle tilaa, kun sen osaisi hermostumatta sanoa, että hei, mikä se joulun merkitys onkaan tai pääsiäisen. Se voisi olla semmoinen hyvä tilanne. Käytetään hyväksi, mutta yritetään olla hermostumatta, ettei sitten rikota väärällä tavalla sitä mahdollisuutta. Joo, hyvät ystävät, ihan oikeastaan loppusanana ei tarvitse enää näyttää sieltä liojakaan tuossa kirjassa, niin siitä kerron. Nämä Raamatun juhlat, jotka siis siellä jo Mooses Israelin kansalle antoi, niillähän on myöskin jatkumo. Niillä on myöskin, voi sanoa, tällainen profeetallinen jatkumo. Jotakin on vielä tulossakin. Kaikkia ei ole tyhjennetty, kaikki ei ole vielä toteutunut, se mikä on luvattu, mutta en mene siihen tässä yhteydessä sen pidemmälle. Mutta ihan viimeinen sana tästä hapatuksesta. Siinähän tässä Jeesus varoitti fariseusten ja saddukeusten hapatuksesta. Varmaan siinä se pahin hapatus oli ajatus siitä, että ihminen voi elää itsessänsä Jumalalle kelvollista elämää. Se on varmaan se kaikkein vaarallisin hapatus. Meille Jeesus sanoo, tule minun luokseni. Jeesus kutsuu meitä luoksensa, että annamme elämämme hänelle ja uskomme, että hän on meidän vanhurskautemme. Se on ainut keino perata pois se vanha hapatus, että me emme kilvottelussamme usko omaan erinomaisuuteemme, vaan siihen, että vain Jeesuksessa meillä on mahdollisuus ja Jeesuksen kanssa meillä on mahdollisuus elää Jumalalle otollista elämää. Ole hyvä.